Mikael, miltä Nokian tulos näyttää? No ensisilmäyksellä näyttää siltä, että tämä on aika selkeä torjuntavoitto sen jälkeen, kun katsoo, mitä, miten tuo Ericssonin raportti oli vähän säikäyttänyt sijoittajia ja analyytikoita ja sitä kautta kurssi laskenut ja odotukset laskenut nyt nähtiin, että Nokia pärjäsi selkeästi Ericssonia paremmin näissä vaikeissa markkinaolosuhteissa. Eli, eli, aika samat trendit jatku kuin aiemmin verkkopuolella rajua pudotusta myynnissä, mutta samaan aikaan Nokia onnistuu tosi hyvin puolustamaan marginaalejaan. Kannattavuus oli verkkopuolella odotuksia parempi ja sitä kautta tuo verkkoyksikkö teki ehkä niukasti odotuksia paremman tuloksen. Ja sitten jos katsoo tuota Nokian ei-IFRS-liikevoittoa kokonaisuudessaan, mikä on siis se tärkein luku, mitä aina Nokia-päivänä seurataan. Se oli 550 miljoonaa. Odotukset oli siellä 450 miljoonan tasolla, eli noin sadalla miljoonalla ylitettiin. Se pitkälti selittyy tuolla technology yksiköllä eli, eli siellä se teki yllättävän hyvän tuloksen, mutta se perustui aika pitkälti kertaluontaisiin tuottoihin. Eli kun oltiin Samsungin kanssa tehty uusi patenttidiili, niin siitä tuli kertaluontaisia tuottoja. Se ehkä selittää aika pitkälti tuon noin sadan miljoonan ää, tulosylityksen. Mutta kyllä kokonaisuutena huomioiden, miten tuo miten Ericsson oli meitä säikäyttänyt, niin, niin, niin ää, raportti oli ja tulos oli odotuksiin paremmin. No, kerron vielä vähän, että miten tuo tulos suhtautuu tuo Ericssonin raporttiin. No aika samalla kuin Erikssonilla, niin rajua pudotusta erityisesti langattomissa verkoissa nähtiin nähtiin nyt Nokialla. Se keskeisin ero, mikä Nokialla on, on se, että Nokia on ollut valmistautunut ja varautunut tähän heikkoon markkinaan. Toisin kuin Ericsson, joka nyt reaktiivisesti pyrkii tehostamaan toimintaansa ja sopeuttamaan kulurakennetta. Nokia on ollut hyvässä iskukunnossa ja valmiina tähän heikkenevään markkinaan. Ericssonin liikevoitto romahti verkoissa 90 prosenttia. Nokialla liikevoitto, liikevoitto tippui vain noin kolmanneksen verkkojen puolella. Eli Eli, eli Nokia on, on onnistunut laittamaan itsensä hyvään, hyvään iskukuntoon tämän tämä vaikea markkina markkinaolosuhde huomioiden. No miltä Nokian näkymät näyttävät? Näkymistä yhtiö puhuu ehkä pikkasen varovaisempaan sävyyn kuin aiemmin liittyen tähän markkinatilanteeseen. Eli, eli toki se on ollut tiedossa, että tämä markkina on mennyt mennyt nyt loppuvuoden aikana verkkopuolella entistä, entistä vaikeammaksi. Eli, eli loppuvuodelle odot, yhtiö sanoi, että odotetaan liikevaihdosta, ehkä heikohkoa, mutta samaan aikaan Nokia taas toteaa, että he toteuttaa strategiaa hyvin, heidän toiminta erittäin tehokasta, eli marginaalit säilyy siitä huolimatta, niin kuin olosuhteet huomioiden aika hyvällä tasolla. Loppuvuoden markkina tulee siis olemaan vaikea. Mielenkiintoista oli se, että Suri kommentoi nyt 2017 markkinanäkymää ja sanoi, että Nokian kokonaismarkkinat tulee laskemaan noin muutaman prosentin vauhtia. Eli kyllä ensi vuosikin mennään laskevan kysynnän merkeissä, mutta se nyt ei välttämättä hirveän suuri yllätys pitäisi sijoittajille olla. Millaista kurssireaktiota odotat? Mä vähän kaksijakoisesti suhtaudun tähän raporttiin. Toisaalta tulosylitystä pitkälti selitti se, että tämä teknologisyksikkö teki kertaluonteisella tuotolla hyvän tuloksen, eli, eli, tämä ei ole niin massiivinen tulosylitys. Toisaalta Ericsson oli säikäyttänyt meitä aika pahasti. Nyt nähtiin, että se säikähdys oli ehkä osittain, osittain aiheeton ja, ja siinä mielessä verkot oli vähän odotuksia paremmalla kannattavuustasolla. Ja sitten taas negatiivisella puolella tuo markkina näyttää ja, ja näkymät näyttää melko varovaisilta, mutta, mutta kyllä kokonaisuutena tämä kallistuu, kallistuu, kyllä positiivisen kurssireaktion puolelle todennäköisesti. Että pörssi aukeaa, aukeaa tuossa reilun tunnin päästä, niin sitten nähdään. Kiitos. Kiitos.